Kolsorit pois! No! Tule Sassi! Mistään? Ota Sassi mettiin! Sassi jaksaa. Kävellään siitä! Vitutkalla! Ota terveiset. Moro! Suomi 2011 mestari! Minä kävelen! Puoppilätkä! Ei Sassi! Sori! Kävele vauhtiin! Oliko tätä hadokkärässä? Suomi! Olemme tosiaan aina! Nyt vähän juosta. Pikku helvetti. Yrittäkö nyt ihan vittuilla, että se vielä bokserit pakoseen vähän? Menettääkö? Bokserit pakoseen. No niin. Joo. Oikein huono vanha. Sassi! Sassi, jaksat yhtä kyltä. Onko se kyllä? Jaani vauhtiin sen läskiperseensä. Sassi! Mitä? Vauhtiin saatana! Parki! Ei mitään parkkeja vaan vittu kävel! Marko! Anna kaljaa! Jani! Jani! Otatko sä kaljan? Voin ottaa! Anna vaan. Vittu kun astma pukkaa päälle. Danke! Jätkä! Vittu! Ruohtuna! No niin! Soitelu keuhtokarja, soitelu asti. Kyllä mun.
No niin, voiton puolella jo. Juoskaa nyt saakka. Vittu vissiin vielä. Ruokaa on ollut. Menetkö vaan loppumatka munasta? Jaksaa, jaksaa. Niin kohtaa laittaa kyllä nettiä, tää menee jo pornon puolelle. Tiedätkö muuten mitä? Mä vertaan mun näitä suunnista automittiin tällä hetkellä. Paljon meillä on autoja perässä. Siellä on Emmi, Tomi, Ojamäki. Toi ajanut auto. Me kerättiin nyt tää Suomen voiton niin päin kunniaa. Pojat, mennään tosta oikealle ja Mahlamäet alas. Ei kun mennään suoraan. Ei kun mennään oikealle Stemoilin pihalle. Ei kun Venlan ohi pitää mennä. Mennään ohi. Täällä on nyt festivaali. On muutenkin ihan kädessä. Sitten on vielä. Meidän kanssa tulee kyllä. No ei tuu, mulla on vitun lähtö. Ilman mulla. Täällä onko muuten muuta? Hyvä Suomi! Kuka mukaan? Kuka on valmis? Housut pois ja hoitoon! Mä tiedän, että Nurkisella on näitä. Oli ystäviä, aivan peltikin. Nyt on teljetty herrojen vitriini. Ennen joulua siivänsä raottaa. Ja vielä varmuutta uudesta kodista. Muutama kuukausi täytyy se skarpata. Kunnes on tullut sen aika juhlia. Nyt poika sanoo, se kylpää, se laulaa ja huutaa. Kannusta champagnea.
Pojat eikö juossut koko matkan? Ei kyllä kiikestä, mutta ei millään. Heikkari vanhukset Niin, ja kun varmaan Marko tykkää. tuli mieleen, että kun sulla on se juttu, että... juosta. Ajatelpa Nikke malliin. Niin, Nikke! Mä voin ajaa kyllä sun auton perässä. Heitä mulle tänne röös. Niin, mutta mä sanoinkin, että mä lähden siihen mun Heitä vetää vihreä. Häh? Vedät sä vihreätä? Joo. Ota pohjat. Heitäks sä mulle yhden röös? Mulla on tossa katolla. Ja... Betonin edestyy on... Se on ihan kokonaan. Betonin edestyy. Hei, yhdessä vaiheessa mä katsoin tuossa pojan, ja niin tuli siellä perheessä. Vittu, siniset valot